huono puoli. Yksi huono puoli. Hoppa! Sillä jos tästä pamahtaa nyt renkaat, niin mä en tiedä mistä mä saan noin leveen renkaan. Uuden. Just se asennus, mutta niinku silleen missä mä saan tommosen renkaan. Koreen tai leveen minä osaan. Tommosen kuitenkin. Sekä ei lähe näin niinku lähe kunnolla, oi. Näin niinku silleen lähe kunnolla. Älkää ihmettele kun mä äskenkin vein puskaa, koska mä katon onko video päällä. Vaan se oli hyvä. Mun pitää niinku vetää sitä palkasua.